En tykkää peurennusta, la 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 la. En tykkää myöskään leikkiä, la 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 la. Diskokin inutta sekä matikkaa myöskään pesuhammaa pesu. En tahdo roskia vielä, la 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 la. En tykkää kakutunnista, la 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 la. En tykkää niinkään liikunnasta, la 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 la. En tykkää halua pyykätä, en mennä tunnelle, la la la. En jaksa aikaisin nousta, la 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 la.